Numerolla 3 Louis Korir, Turun Urheiluliitto, on juossut hienoja kisoja eliittikisoissa tänä vuonna. 2 tonnin ennätys ei ole kovin vakuuttava vielä, se on 5.24.24, mutta tämän juoksun jälkeen se on tietysti paljon parempi. Jukka on juossut parhaimmillaan tämä 2 kilometriä 5.07.45. Matka, jota tietenkin juostaan hyvin harvoin, ja kun sitä juostaan, niin se on eräänlaista ennätyskokeilua aina. Ja kun mukana on numero 1 Remy Limo, Kenia, jonka ennätys on 5.00.74, niin se takaa sen, että luvassa on mukavaa vauhtia. Limohan piti myöskin Joensuun kisoissa kovaa vauhtia yllä. Vesa Siivosen 5.00.51 on hurja Suomen ennätys, se on vuodelta 1989. On todella hurja ennätys, se tarkoittaa sitä, että tonni vitosen väliaika pitää olla 3.45 ja silloin ollaan jo lähellä Jukan tonni vitosen ennätystä, joten todella kovaa pitää juosta. Ja Jukalla on tässä aika kova kilpailuruletti menossa, kun tiistaina vielä Monakossa esteet juostaan, niin 3 kisaa samalle viikolle. Se on totta, ja Jukka haluaa nyt sitten hakea vähän niitä rajojaan myöskin. Hän on Ulmalan kanssa suunnitellut hyvin tämän kilpailukauden. Siinä on selkeä kilpailujakso, sitten on selvä leiritysjakso, ja minne Jukka vieläkin lähtee. Ja nyt sitten katsomaan vain. Esteet ovat taittuneet jo ennätykseen tänä vuonna 8.15.59. 5 tonnia 13.39.81. 3 tonnilla on lyöty ennätys. 10 on juostu selvästi alle 30 minuutin, joten kyllä tässä hyvät eväät Jukalla tietysti on. Mutta kovaa pitää juosta, se on selvä asia. Ja tavoitteena tosiaan tietysti ensimmäisenä varmaankin on se ennätyksen tavoittelu, mutta katsotaan kuinka lähelle todellisuudessa Siivosen ja Suomen ennätystä päästään. Jokainen kierros pitää juosta minuuttiin, ja kuten nähtiin 200 väliaika 29.05, että oikeaan tahtiin on lähdetty. Remy Limo, 3 vuoden takainen tonni vitosten juniorien maailmanmestari, on jälleen piikkipaikalla ja vetojuhdan tehtävissä Keskisalo, ja sitten tulee Henok Jegai numerolla 5. Tämä kolmikko on jo lähdössä karkuteille. Numerolla 4 juoksee Yhdysvaltain Thomas Close, ja hän vielä siinä mukana on, ja sitten myöskin Louis Korir. Nämä 5 juoksijaa taittavat, ja ensimmäinen 400 metriä on menty. 59.2, eli Remy Limo on lähtenyt just oikeaan vauhtiin. Tänhän olisi voinut pilata niinkin, että olisi lähtenyt liika kovaa rytkimään. Tämä täytyy mennä todella tasaisella vauhdinjaolla, ja nyt mennään oikein hyvin. Ja Remy Limon ennätys on siis aivan Suomen ennätyksen tuntumassa, kun se on 5.00.74. 21-vuotias nuori kenialainen vetää, ja veti myöskin Joensuussa sen 3 tonnin sileän erittäin hyvin ja vakuuttavasti ja tasaisesti, ja sama jatkuu nyt. Kyllä, 600 metriä 1.30.01, eli juuri aikataulussa. Ja edelleenkin siis Remy Limo, Jukka Keskisalo, Henok Jegai, Thomas Close ja Louis Korir. Tämä viisikko juoksee, ja tässä ilman muuta tietysti kaikilla on mahdollisuus parantaa huimastikin omia ennätyksiään. Ja jälleen sellaisella lennokkaalla, komealla askeleella Remy Limo tulee, ja Jukan askeltahan me olemme nähneet. Se on vetävää, ja se on ollut aina kilpailun lopussa ennen kaikkea vetävää. Pikkaisen ehkä aavistuksen ripaus ollaan aikataulua jäljessä, ja nyt se tarkoittaa sitä, että vauhtia on lisättävä. Kyllä 600-800 kesti 1,5 sekuntia liian kauan, ja nyt täytyy vauhtia tosiaan ruveta kiilaamaan. Tähän tarkoittaa, että jokainen 100 metrinen vedetään 15 sekuntia. Siellä voi katselijat käydä paikallisella urheilukentällä kokeilemassa vaikka yhtä satasta. Näitä juostaan 20 peräkkäin. Ja Limo, Keskisalo, siihen Louis Korir saa vielä peräänsä sitten toki Jegain ja myöskin Yhdysvaltain Closein, mutta muutaman metrin rako siihen tulee. 2.32 tonnia, ja siinä on nyt se 1,5 sekuntia liikaa. Nyt pitää vauhdini säilyä ennen kaikkea hyvänä, ja viimeisellä kierroksella Jukka varmasti pikkusen pystyy runttaamaan. Mutta tällä matkalla sekunnit ovat todella kovilla. Puolimatka mennään siis 2.32. Tavoitellaan 2000 metrin uutta Suomen ennätystä. 5.00.51 on Vesa Siivosen ennätys, ja tässä mennään Remy Limon johdolla 3.03.50. Nyt kyllä Suomen ennätys aavistuksen jo karkaa. Täytyy tulla todella kova viimeiset kierrokset, jos meinataan tuo ero juosta kiinni, ja Jukalla näyttäisi olevan aavistuksen vaikeaa. Ja Remy Limo edelleenkin hyvällä, erittäin lennokkaalla, komealla askeleella hän menee takasuoralla. Jukka Keskisalo kuitenkin pitää tuntuman hyvin. Samanlainen kilpailu oli myöskin Joensuussa. Limohan oli sielläkin muutaman metrin karussa, mutta Jukka hoiti sitten 2 viimeisellä kierroksella tilanteen kotiin. Mutta kyllä todellisuus tällä hetkellä on se, että se Suomen ennätys on niin kova,
että tällä kilpailun tahdilla, mitä Jukallakin nyt on ollut, kun mietitään Pariisin esteet, loistava ennätys, 3 tonnin sileän ennätys, niin on se melkein mahdotonta pyytää vielä ennätystä ja suomennetusta 2 tonnilla. Se on juuri näin. Nyt ollaan noin 30 metriä matkassa tuosta SC:stä jäljessä ja otetaan tonni vitonen tuolta suoraan alusta noin 3.49. Eli näin se vain on, mutta se ei poista sitä tosiasiaa, että tässä nähdään jälleen komea hieno kilpailu. Ja se komea hieno kilpailu sitten starttaa tästä viimeiselle kierrokselle. Keskisalo yksin, näinkö Liimo sitten pistää pelin poikki tässä ja toimii vain jäniksenä. Kyllähän seuraa Jukkaa vielä siellä. Eroa syntynyt Yhdysvaltain Thomas Klusiin. Sitä on syntynyt sellainen 3.40 metriä ja nyt tarvitaan 56 sekunnin kierros. Se on hirmukierros ja Keskisalo paahtaa takasuoralla ja Lappilainen yleisö elää hienosti mukana. Eroa syntynyt 40 metriä seuraavaan joukkoon ja Jukka vetää kyllä komealla askelluksella. Remy Liimo seuraa vielä tuntumassa hyvin mukana ja kyllä Keskisalo kovassa kunnossa on. Kovassa kunnossa on myöskin Liimo ja Jukka painaa sellaista vauhtia, että kyllä tässä mahdollisuuksien rajoissa todella suomennettus on. Keskisalo karkaa. Hän karkaa Remy Liimolta. Viimeinen satanen Jukka pitää tulla lentämällä ja 15 sekuntia niin kuin näkyy ruudusta. Pitää tulla viimeinen satanen ja lähelle mennään. Todella kovaa. Keskisalo painaa viimeisen 100 metriä. 50 metriä matkaa maaliin. 5.00.51 Suomen ennätys ja aivan sekuntipeliksi menee. Keskisalo runtaa, mutta ei ihan riitä, vai riittääkö? Riittää! Keskisalo juoksee 2000 metrin uuden Suomen ennätyksen. Viimeinen kierros 56 sekuntiin. Nyt voi sanoa jo kyllä, että ilmiömäinen suoritus Keskisalolta kerta kaikkiaan. 4 sekuntia oltiin jäljessä jo Suomen ennätysvauhdista ja Keskisalo tinttaa viimeisen 400 metriä 56 sekuntiin ja juoksee epävirallisesti 5.00.32. Uusi Suomen ennätys on syntynyt. Jukka Keskisalo on hirvittävän kovassa kunnossa, todella kovassa kunnossa ja mikä viimeinen kierros 56 sekuntiin. Siinä näyttää Joensuun Katajan mies, että nyt ollaan sellaisessa kunnossa, että odotukset voidaan myöskin Berliiniä kohti nostaa ilman muuta sinne finaalivaiheeseen. Ehdottomasti näin. Aivan loistava viimeinen 500 metriä. Lähes 3.50 oli tonni vitosen väliaika, eli hiukan reilu 70 sekuntia viimeinen 500 metriä koko ajan loppuun kiilaten. On tää kyllä aikamoista tää Jukka Show ollut katsella tänä kesänä ja Jukka on pystynyt rakentamaan nämä juoksut kaikki sillä tavalla, että matkavauhti on ollut loppuun kiihtyvä. Erittäin vahvoja loppunäytöksiä ollut matkasta riippumatta. On se esteet, on se tonni vitonen, on se 3 tonnin sillä ja nyt 2 tonninen. Lopussa Jukka on ollut erittäin vahva ja sehän tietää kilpailu kun kilpailu on todella hyvä. Kyllä ja nimenomaan tätä...